Täällä mentiin maailman mestari hankkuri osuudella, muut osuudet Ildith Child, Shayna Cox, Margaret Arejo. Siinä on tuo Iso-Britannian kova joukkue. Tässä Italia, Chiara Bazzoni, Marta Milani, Maria Spaccia ja Livani Akirinotti. Rata 7, siitä ampaisee Italia hetken kuluttua liikkeelle. Teromanian radalla 8, Adelina Pastor, Elena Mirella Lavric, Sandra Belgian, Bianca Razor ja vielä Ranska rata 1, Ukraina rata 2 ja Nigeria rata 3. Tästä on tulossa kyllä kova matsi, johon Venäjä on keskittynyt, nimittäin USA on vienyt tämän matkan 3 viimeisintä maailmanmestaruutta ja 2 viimeisintä olympiakultaa, eli 5 viimeistä arvokisaa on mennyt USAlle ja Venäjä jätti jopa Julia Kuusinan, Tatjana Fiirovaa, jolla A-raja oli tehtynä nelosen joukkueesta pois, ei mennyt henkilökohtaisille matkoille, vaan säästettiin, keskityttiin viestiin, tähän päästään tuoreen jaloin matkaan, Krivosakka lyötiin vielä ankkuriksi sinne jonon jatkoksi. Ja nyt on todella Venäjällä kova yritys kaataa tämä pitkä USA-voittoputki tässä lajissa. Kovia faktoja, jotka kertovat siitä, että tälle nyt voidaan puhua jo lähes täpötäydelle Luzhnikin stadionille. Halutaan osoittaa ainoastaan parasta. Täällä on enemmän tänään ihmisiä kuin Usain Boltin satasen finaalin aikaan. Näin uskalla väittää. Jopa enemmän kuin Isinpäivää hypätessä. Kyllä, silloin on joku vapaa paikka kuitenkin. Ihan mukavasti porukkaa on tullut ja nyt täällä on kyllä sellaista MM-huumaa havaittavissa. Ehkä he ovat tulleet katsomaan, kun suomalaiset ottavat kaksoisvuoton miesten keilässä. Mutta nyt 400 metriä naiset loppukilpailu. Ranska, Ukraina, Nigeria, Venäjä, Yhdysvallat, Iso-Britannia, Italia, Romania. Kaksi kamppailu, Venäjä vastaan Yhdysvallat. Jos britit säilyy matkassa ankkuriosuudelle, niin siellä tietenkin Ohuru OK on vielä sotkemassa tätä kamppailua. Venäjän viestin aloitusosuudella Julia Kuusinan, Yhdysvallalla puolestaan Jessica Byrd. Ai, kyllä tästä varmasti tulee hirmuinen juoksu. Ja Iso-Britannia, kuten tiedetään, Child Cox, Arioi, Ohuluogu, se on myös iskukykyinen ryhmä, kun näin mennään. Jessica Byrd vie Yhdysvaltaa viestiä, Julia Kuusinan, Venäjän viesti vielä. Siinä kuitenkin Ildith Child joutuu todemaan kyllä Jessica Byrdin vauhin myöskin tässä avausosuudella. Romania on sinne Pastora myös ajettu kiinni, Yhdysvaltain aloitus on hirmu kovaa. Samoin tulee Kuusina väkevän askeleen siivittämään myöskin Venäjän joukkueen kanssa tässä kakkospaikalla. Pitkät tasoitukset jälleen tässä viestissä totta kai on. Jessica Byrd hetki kulttua vaihtoon, Yhdysvallat siinä kärjessä, Natasha Hastings lähtee Yhdysvaltain kakkososuudelle. On vähän hyytymässä kyllä Byrd tässä omalla osuudellaan, siitä ei pääse mihinkään. Ja Venäjä tulee sieltä Kuusinaa lähettää firman liikkeelle ja lähes tasatahtiin Yhdysvallat ja Venäjä siitä ensimmäisestä vaihdosta liikkeelle irtoavat. 50-79 menee Kuusinalle, nippanappajalle USA. Hyvin tasaisesti. Mutta Hastings lähtee sieltä todella kovaa, sen jälkeen tulee Iso-Britannia sieltä Cox perässä, sen jälkeen Fiirova ja yhdysvaltainen Natasha Hastings haluaa tästä omalta osaltaan ratkaista tämän osuuden Yhdysvallalle. Toki tämä 400 metriä täytyy myös jaksaa loppuun saakka, mutta eroa tässä kyllä Hastings repii tällä hetkellä hirvittävästi Fiirovaan. Brittien kakkososuudella siis Shayna Cox, kun sieltä tullaan kohta toiseen vaihtoon, Spencer lähtee Yhdysvallalta liikkeelle ja Xenia Rysova, joka on erinomainen nelosen juoksija, puolestaan Venäjältä matkaan. Venäjä ottaa kiinni tässä vaihdon lähestyessä myös Yhdysvaltoja jonkin verran, aika paljonkin, nimittäin sieltä tosi hyvin Fiirova tulee ja lähdetään sitten kolmososuudelle ja Venäjä nousee kilpailun kärkeen, sieltä tulistaa Rysova ohi, tällä hetkellä Ashley Spencer, joka vie Yhdysvaltaa viestiä ja herkullinen on tuo ankkuriosuus, kun Frenzinen näköruoliin lähdetään nyt Yhdysvaltoilla matkaan ja Antonina Krivoshapka ja jos tästä asetelmasta lähdetään, niin kyllä väitän, että Venäjä tässä pintansa pitää. Ja myöskin Ohuru saattaa päästä aika lähelle takaa lähtemään. Huikea huipennus saadaan tähän nelosen viestiin, pitkään viestiin. Venäjä, Yhdysvallat, Britannia seuraa tässä, kun todellakin Venäjän viestiä Rysova tässä vie. Ja Ashley Spencer yrittää tehdä kaikkensa, jotta saisi Yhdysvallalle edes muutaman metrin kelloa, kun ankkuriosuus kohta lähtee. Ja Yhdysvallat on kuin onkin tulossa sittenkin tähän ankkuriosuuden viimeiseen paikkoon. Viesti tuojat on nyt väärinpäin. Rysova tulee sieltä kaikkeen. Kyllä, Rysova lähtee ja siitä lähtee ankkuriosuus liikkeelle. Kivo Sakka vie ja sen jälkeen Francine McCrory kakkosena. Ohuluokulla on kyllä valtava takamatka. Katsotaan millä tavalla pystyy iskemään tällä viimeisen nelosen matkalla. Kovaa menee Kivo Sakka. Eikä McCrory taida pystyä siihen iskemään. Ohuluokulla on tässä vaiheessa kolmantena ja sieltä
Olipa huima taistelu ja näin sitten 400 metrin M3:n Antonina Krivoshapkan vauhti pitää kuin pitääkin tällä ankkuriosuudella, vaikka loistavasti viimeiset 200 metriä juoksee Francina McEnroe. Antti Ruuskanen aloittaa neljännen heittokierroksen ja suomalaisella on edelleen se kilpailupaikka, mutta matalaksi jää ja se putoaa tuohon 73,5 metriin ja Ruuskanen astuu yli. 8 kovaa jäljellä keihäsfinaalissa, Ruuskasella 2 heittoa jäljellä ja 3 pitkämäellä ja vielä haetaan lisämetrejä suomalaisella. Ja niinkin mä sanon, että tämä viesti ratkesi tuohon viimeiseen vaihtoon. Vähän kokematon Ashley Spencer ei tajunnut sitä, että täällä vastaanottajat, kapulan vastaanottajat seisovat siinä järjestyksessä, mikä on tilanne 200 metriä ennen maan vaihtoa. Eli tässä on tuojat on väärinpäin, hänen olisi pitänyt tulla sieltä ja tämä on nyt ankkuriosuus, mutta kun tultiin vaihtoon, niin Spencerin olisi pitänyt ilman muuta tulla sieltä ulos kakkosradalle, kun siellä se kapula odottaja oli, hän lähes pysähtyi siihen vaihtoon, joutuu vaihtamaan rataa. Olipa huima tuo 4x400 metrin viesti, yhtä huimaa finaalia me odotamme myöskin miesten keihästä, jossa Andreas Storkilsen, ja nyt lähtee muuten ihan hyvän näköinen taidolle Storkilsen, ja se tulee sinne 80 metrin päälle. Andreas Storkilsen 80-93 on siis kilpailu 7 paikalla, kun tämä neljäs kierros tästä käynnistyi. Ja hyvin samanlaisia ovat nämä Torkilsenin heitot olleet tässä loppukilpailussa. Silti, kun norjalaisesta maailmanmestarista olympiavoittajasta on kysymys, niin ei tässä mitään sovi edustella, niin kuin viimeinenkin heitto on heitetty. 80-62 tämä Torkilsenin neljännen kuljoksen heitto. Naisten korkeuteen 2.03 Svetlana Skorinaa hyppy vuorossa. Tavoittelee tässä henkilökohtaista ennätyslukemansa. Harppodin askelin ja yli menee. Skorina siirtyy korkeuskilpailun johtoon. Venäläisillä on nyt hurjan raivi päällä, kun tuo naisten viestikin päästyi isäntievoittoon. Ja korkeudessa näyttää todella hyvältä. Siellä on vain 2 kilpailijaa enää jäljellä. Eli Brigitte Parek ja Svetlana Skorina, nämä naiset taistelevat maailmanmestaruudesta. Sivulla ennätystä olympiakisoissa yhtäs nimenomaan 2.03 ja sai viimein mitalin, oli olympiakisoissa 3. Sitä ennen Deku Vitonen, EM Barcelona 4 ja Berliini 6, joten mitali on ollut kauan lähellä. Viimeisen tuli olympialaisissa ja tuleeko nyt sitten maailmanmestaruuskisoissa se kaikkein kirkkain mitali. Vielä voi Parekissa näin sen estää ylittämällä tämä ja sitten pitää mennä myöskin 2.05. Korkean mitallista Lontoosta tiukan paikan edessä. Kolmas yritys tästä samasta korkeudesta. Hyvänet tällä kaudella maailman kärkituloksen 2.04. Sentin päässä liikutaan nyt. Tästä lähtee Brigitte Parek Yhdysvallat. Oli 10 liikussa nopea Lontoossa. Ja yritys menee tämän kaltaiseksi. Ja se tarkoittaa sitä, että naisten korkeus on ratkenut. Svetlana Skorina ottaa maailman mestaruuden tuloksella 2.03. Brigitte Parek ei käytännössä saa lainkaan yritystä edes aikaiseksi tästä korkeudesta. Näin Brigitte Parek ottaa myös näissä arvokisoissa hopeaa tuon Lontoon olympiahopean jatkoksi. Tilastokärki on ohitettu ja Svetlana Skorina Lontoon kolmonen kirkastaa nyt arvokisamitalinsa kaikkein kirkkaimmaksi. Ottaa siis kultaa. Brigitte Parek on hopeamitalisti ja bronssit jakavat Anna Cicerova sekä Ruth Beitti. Ja näin on myös naisten korkeuskilpailu tullut päätökseen. Palkintojen jakojuhlallisuudet ovat käynnissä. Dylan Armstrong ottaa bronssia mitalin Kanadaan mukanaan ja sitten hopeaa kaulaansa saa Yhdysvaltain avauskunnalla ja sitä seuraavallakin sitten säväytänyt Ryan Whiting, jonka 21.57 riittää kuitenkin hopeamitaliin, ei voittoon, mutta nuori yhdysvaltalainen on tullut ryminällä lajin maailman huipulle, osoittanut, että ulkoradoltakin kulkee hallimenestyksen rinnalla. Ja sitten maailman mestari, Lotta Kaliberi ja Häki. Kuulossa kokeneet miehet
miehet yleensä jylläävät, mutta tästä miehestä saattaa olla saksalaisille iloa vielä pitkäänkin. Hän työnsi 21.73. Siitä vähän kiisteltiin siitä työnnöstä, että pysähtyykö riittävän pitkäksi aikaa mies kuularinkiin ennen kuin sieltä ulos astui, mutta sai lopulta ansaitut mitä pöytäkirjaa ja niillä maailmanmestaruuden Moskovan MM-kisoista. Kaksikampanen heitto, niin nyt heittovuoro on sitten Dimitri Tarabin. On kilpailussa kolmantena tuloksella 84-38. Tämä on venäläisjuhlia vietetty eilisen aikana ja tämän päivän aikana, kun Skolinakin varmisti toisessa päässä kenttää tuo korkeuden maailman mestaruuden. Tarabin haluaa liittyä nyt näiden menestyjien ja voittajien joukkoon kotiyleisönsä edessä. Tuore vaimo, Maria-Ava Kuhmova, varmasti kannustaa miestään jossakin täällä Luzhniki Rumenissa. Hänen oma aikansa tulee myöhemmin, ja se aika on huomenna. Tästä Tarabin 84-38 on siis kilpailu kolmas paikalla, ja neljännellä kierroksella keihäs lähtee matala, tosi matala jälleen Tarabin heitto. Se kantaa kuitenkin päälle 80 metriä, mutta vähän sellaista ruuskaisen tautia oli tässä heitossa jälleen takana. Oli, mutta kyllä on hyvät lähdet keihällä Tarabinin heitossa, kun se oikein pohjalla osuu, niin tässä on se mies, joka vielä voi sinne Veselin ja Pitkämäen lukemille heittää, että jokainen heitto. Häntä on varattava ja vähän jännitettäväkin. Nyt oli semmoinen ruskasmaisen matala sivallo sinne reiluun 80 ja parantaa tulostaan kyllä. Ei kyllä paranna, kun on se 82-25 Dimitri Tarabin tällä neljällä heittokierroksella. Ja katselen tässä, kun tuo pikku auto vie keihästä tuonne takaisin heitto paikalla ja Pitkämäki on siinä ihan vieressä hakemassa sitä samaa keihästä, kun hän seuraavaksi heittovuoroon tulee. Kyllä, eli Tarabin ja Pitkämäki ovat alusta asti heittäneet sillä Mika Aallon keihällä ja jatkavat samaan malliin. Ja kilpailu kärjessä edelleen Viveslav Vesel 87-17 ja Pitkämäki on kakkosena 87-07 on tullut jo 10 sentin päähän. Suomen viime vuosien ylivoimainen ykkösurheilija, 11 arvokisaa, 10 finaalipaikka. Maailmanmestaruus on miehellä jo hallussa, on 2 Euroopan mestaruusmitalia, olympiapronssia. Tero Pitkämäki neljännellä kierroksella, heihän tulee korkealle ja kantaa pitkälle, kantaa päälle 85 metriä, mutta ei riittävän kauaksi vielä kuitenkaan, että tulos tästä paranisi, mutta hienoa sarjaa Pitkämäki tekee ja edelleen mies on iskukykyinen, 2 heikkoa.
heittoa jäljellä. Ainoa miinus tässä on ehkä se, että tuo nousujohteinen sarja tällä hetkellä hieman notkahtaa, mutta ei paljon. Lasi Viitonen on kovaa valuuttaa kuitenkin kansainvälisillä keihäsmarkkinoilla, mutta ykköspaikkaan se ei vielä oikein. Ei oikeuta, mutta on kyllä todella kovaa varmuutta Teron heittämisessä 85-67 tämä ja sarjan, tämä on sarjan kolmanneksi pisin heitto, yli 85. Kyllä. Osaakaan lukuun ottamatta pitkällä. No, en tiedä, jos muistaa, että 90 vuosina on voinut olla jotakin kovia sarjojakin, mutta kyllä tähän kilpailu on aivan ylivoimainen sarja ja sillä tavalla Tero on kyllä kilpailun paras heittäjä tasollisesti, mutta pisin heitto on Veselillä 10 senttiä pitempi ja sillä me ei voida mitään. Se on nimenomaan tällä miehellä, onhan tuo aivan hirvittävä tuo Teron sarja, kun sitten Veseli, joka latasi kaikkensa siihen ensimmäiseen heittoon ja se on tällä hetkellä pitämässä miehen 10 sentin turvi kiinni maailman mestaruudessa. Täytyy toivoa, ettei Veseli tästä ainakaan nyt sitten paranna, jotta pitkämäiset vielä paremmin mahdollisuudet säilyvät metsästää Veseliä kahden lajin viimeisellä kierroksella. Siitä lähtee sitten tsekki liikkeelle. On kyllä kovassa kunnossa ja tietysti polvi teipattuna keihäs nousee korkealle ja se tulee sinne 84 metriin. Ei paranna Veseli tällä neljännelläkään heittokierroksella. Pystyy nyt kuitenkin heittämään huomattavasti paremmin, kun näytti jo, että Veselin kisa on käytännössä heitetty, tulee 78 ja 81 tuohon toinen ja kolmas heitty. Nyt tulee taas selvästi parempi potku, ettei Veselikään vielä ole kokonaan kilpailusta sillä tavalla ulkona, etteikö pystyisi tulottaa parantamaan, jos Tero hänet pystyy ohittamaan, mutta onhan toi Teron sarja tietysti aivan eri luokkaa kuin Veselin. 83-80 kantaa tämän edellinen kierroksen kiskaisuun. Heittokierrosta on siis takana ja kilpailu kärjessä edelleen. Veseli, Tero, Pittemäki kakkosena. Dimitri Tarabin kolmantena, Roman Alvarenko neljäntenä, Juuri Sirko viidentenä, Tero Sajeli kuudentena, Koisiessa seitsemäntenä ja Kuustan kahdeksantena. Sieltä Italiaa hylättiin. Näin vain seitsemän saa tästä tuloksen. Venäjä on maailmanmestari, Yhdysvallat kokeaa Britannian bronssia. Vielä ehtii Antti Ruuskanen ennen 100 metrin naisten aikojen finaalia. Viides kierros Ruuskasella, kaksi yli astuttua alla ja nyt lähtee keihäs jälleen matalassa kaaressa. Eikä kanna kyllä pitkälle, menee vain 76 metriin. Viimeisen heikon paraan jää sitten Ruuskasella tuon kahdeksannen tilan kohentaminen. Antti heikko sekaisin, ei voi mitään, että siinä on nyt kyllä kovaa yliyrittämistä tällä. Ja nyt 100 metrin aitajuoksujen loppukilpailuun. Se on kova porukka, joka tuonne viivalle on asettunut. Green Harrison rata 2, sisimpänä Cindy Below Ranskasta. Nämä naiset pääsivät jatkoon aikojen perusteella. Tiffany Porter voitti ensimmäisen välierän. Dawn Harper on Pekingin olympiavoittaja ja Lontoon Ilkka Kakkonen tekusta puolustettavanaan M-bronssia. Sally Pearson on tullut takaisin maailman huipulle. Voitti kolmannen välierän, teki parhaan välierän ajan 20.50. Puolustaa kultaansa olympiavoittaja M-hallien ykkönen ja kansanyhteisön kisojen niin ikään hallitseva mestari. Ja Brianna Rollins, joka juoksi tällä kaudella jo maailman kaikkien aikojen kolmanneksi parhaan ajan, sivusi sitä Lukilla Enqvistin tulosta, joka ei ole enää kaukana maailman ennätyksestä. Lähti Lapinlahdella elittikisoissa, on nyt vahvana kandidaatina loppukilpailussa Moskovassa. Julia Kondakova hakee edelleen sitä täysosumaansa, kolminkertainen Venäjän mestari. Länsellä vai Ateenan olympiakisoissa, joka on kuudenneksi sijoittunut kokenut kanadalainen vielä radalla 9. Mehukas kisa, räjähtävä, intensiivinen, reilu 12 sekuntia ja siihen pitää saada oikea sekoitus. Räjähtävää voimaa, teknistä osaamista, hyvää rytmikykyä ja rentoutta. Ja kahden kauppaa tästä on ennustettu, johon Harper yrittää päästä mukaan. Sally Pearson tässä luottaa lähtöönsä. Hän pääsee yleensä lähdössä etulyöntiasemaan. Rollinsin matkavauhti. Rollins taas luottaa siihen, ja hän ei saa laskea Pearsonia lähdössä karkuun. Tämä on näiden naisten ensi kohtaaminen tällä kaudella. Nyt se nähdään parhaassa mahdollisessa paikassa, M-finaalissa. Pearson
400 nopeampi Rollinsiin nähden välierissä, mutta kumpikin voitti oman eränsä. Tiffany Porter on siis ensimmäisen semifinaalin voittaja, John Harper siinä heidän välissään tämän kauden tilasto huutoi. Pearsonin lähtö oli ilmiömäisen hyvää ensimmäistä kertaa oikeastaan tällä kaudella juuri tuossa välierän juoksussa. Ja nyt naiset vierekkäin sillä radoilla, Rollins, Pearson. Rollinsin pitää päästä tässä lähdössä mukaan. Silloin sen jälkeen kaikki on mahdollista. John Harper, kova taistelija, pystyykö murtamaan taas? Lähtö menee kyllä uusiksi. Kyllä se lähtö tapahtuu, Esali Pearson lähtee paremmin kuin muut. Ratkaiseeko jo ensimmäisillä aidoilla, tulee johdossa, tasainen rintama, Holger ahdistaa häntä ja sitten tulee erinomaisesti Rollins, joka nousee vielä ohitse. Rojana Rollins voittaa, Sally Pearson on kakkonen ja Tiffany Porter heittäytyy kolmanneksi. Rojana Rollins, maailmantilaston ykkönen, pitää pintansa ja suistaa Sally Pearsonin lolta istuimelta. Yhdysvaltalainen on tullut rytinellä maailman huipulle ja osoittaa kovimmassa mahdollisessa paikassa, että kantti kestää. 12.44 on tuo epävirallinen voittoaika ja Brian Rollins on maailmanmestari. Pearson on kilpailussa kakkonen ja kolmossiaan ottaa Tiffany Porter, jos oikein katsoen. Pearson saa erinomaisen hyvän lähdön, mutta Rollins on riittävän lähellä ja on kyllä ilmiömäinen viidellä viimeisellä aidalla ja näillä viimeisillä välillä. Hänen tämmöinen mekaaninen teho tuossa aitojen välillä on kyllä käsittämättömän kova ja hän tulee vastustamattomasti ja väkisin Sally Pearson, joka ei ole ihan siinä kunnossa tietysti takareisin vaikeuksien jälkeen, kun oli viime kaudella voittaessa olympiakultaa. 12.44 on voittoaika täällä 0,6 metrin vastatuuleen ja tässä on kyllä tämän kauden aitakuningatar. Ehkä parhaat juoksut osu sinne Yhdysvaltain yliopiston mestaruuskilpailuun ja Yhdysvaltain mestaruuskisojen kesäkuun alkuun, mutta loistavasti hän on pystynyt pitämään kunnon yllä tähän asti ja on sellainen yliopistourheilija, joka lunastaa myöskin täällä maailmanmestaruuskilpailussa tittelin. Ja sitten Andreas Turkilsen ja heitetään jo viidettä kierrosta siis. Antti Ruuskanen ei parantanut viidellä kierroksella, eikä näissä Turkilsenin heitossa kyllä ihan sitä samaa räjähtyvyyttä ole ollut. Entä sitten tällä viidennellä kierroksella, nyt täytyy tulla paljon parempaa. Ei riitä kyllä tämäkään, se menee päälle 80 metrin kuten nähdään, mutta ei riittävän hyvin sinne 81 metrin paikkeille. Siinä olisi nyt Kyttinen ja Sajer tuloksella 80-94 Turkinsien tähtäimessä. Ja jos tämä 81 metriä ylittyy ja ylittää, niin Turkinsien ohittaa kyllä egyptiläisen 81-06 ja nousee muutospaikalle ohi Egyptinen ja Sajer. 81.06 Andreas Turkitseen ja tiedetään, että Turkitseen on lopettamassa tähän heittoon, ei jatka enää, ilmeisesti jalka vaivaa yhä, kun Andreas Turkitseen oli 6. Lontoossa ja 6. tällä hetkellä täällä Moskovassa ja 6. Luotamilla elittikisoissa, niin eipä ole tilanne oikeastaan sijoitusten suhteen muuttunut, mutta nyt on tulossa Julius Jeko heittovuoroon, kenialainen, etiopialaisia ei vielä keihäspaikalla ole näkynyt, mutta Julius Jeko ottaa keihään taivaalle, hyvässä asennossa menee pitkälle, tulee hirmukaari, Kenian uusi ennätys 85,5 metriä, Julius Jeko tulee kilpailuun mukaan, taistelee tässä mitaleista, afrikkalainen keihäänheittäjä ohi maailmantilaston ykkösen Dimitri Tarabinin ja Moskovan olympiastadionin yleisö hiljenee kertalaakin. Vitsesa Peseli saa toki pitää kärkipaikkansa ja Tero Pitkämäki kakkostilansa, mutta tässä tulee sellainen siivu, joka entisestään laajentaa tätä hirvittävästi levinnyttä keihäänheiton laajuutta ja maailmalla levinneisyyttä 85-40. Kenian ja onko se kai Afrikankin ennätys, täytyy sen olla. Jeko menee kilpailussa kolmanneksi, pudottaa Tarabinin neljänneksi. Jeko, joka on Lontoossa, heitti karsinassa ja finaalissa myöskin ennätyksessä, osoittaa, että on kyllä käsittämättömän kova kaveri kilpailemaan. Ja jos viime vuonna olympiavoitto pärkäsi Trinidadiin ja nyt mitali on menossa Afrikkaan, niin kyllä viimeistään voidaan sanoa, että keihästä heitetään muuallakin kuin Euroopassa. On tää levinnyt lajia ja tälleen kerran suomalaisesta keihäsvalmennusosaamisesta Julius Jeko on nauttinut, että
pitäisikö meidän nyt lopettaa tuo vienti tuonne ulkomaille, alkaa tulla vähän liian hyvää järkeä. Se on juuri näin, eihän tässä hyvänen aika voi nukkua öitään rauhassa enää. Dimitri Tarabin Venäjä on edelleen nyt sitten neljäs paikalla, koska Jeko meni ohi 84-38. Ja täpärällä on tämäkin, ettei ole ylihastuttu ja aina tuonne sektorin vasempaan laitaan. Ja nyt on tietyllä tavalla myöskin Tarabinin heitto sekaisin. Ei ole pystynyt oikein parantamaan tuon kakkoskierroksen jälkeen 84-38, kun se kantoi, eikä paranna tällä, joten myös Vitalinille metsästys jää Tarabinilla viimeisen heikon varaan. Aika temppu teki kyllä Kenian ihme Julius Jego, oikein kipsikamainen temppu, 85-40. Onhan Kenjassa nähty Japanin maailmanmestaruusmitali Kuuban kahdesti ja olympiavoitto Trinidadin ja Tobagon keihäskarnevalien naisten voitos ei vankaan. Uudesta Seelannista on saatu hyviä kaaria ja nyt tulee kyllä sellainen jättipauku, jos kenialainen tästä mitottaa 85-40, mutta mikäs on lajille sen parempi juttu kuin se, että nämä miehet laajentavat sitä maantieteellistä karttaa tässä suomalaisille niin läheisessä ja rakkaassa yleisurheilulajissa. Mutta lämpimiä ajatuksia kohdistuu tähänkin mieheen, joka kävelee tuonne vauhdinottoradan päähän. Tero Pitkämäki, maailmanmestari 2007, ei ole taatusti luovuttanut vielä. Se lempikeihäs on hänellä jälleen kädessään ja siitä lähtee Pitkämäki räjähtävään vauhtiin. Kistaisee keihään korkealle, heittäytyy perään. Tulee ehkä vähän liiankin korkea heitto, mutta kuitenkin 80 metrin ja tässä viidennellä kierroksella Hannu Kankaan ilme ei paljoakaan väräinen. No nyt siihen saadaan pikkuisen eroa ja kyllähän kaikkien vaikeuksien jälkeen Pitkämäen 87-07 finaalissa ja tästä nyt yliastuttu, mutta kuitenkin kakkospaikka ja häämöttävä mitali sen leikkauksen hetkellä ja epävarmuuksien keskellä nyt nopeasti hivoksi muuttuneena, se on hyvä asia. Eikä luovuta vielä, kuudes kierros on näkemättä ja siinä näkyy myös sodan sekin aikojen lopputulos. Antti Ruskanen keskittyy tiukasti tuohon viimeiseen heittonsa. Ruskanen on tässä vaiheessa finaalin kahdeksannella paikalla, 80-32. Vähän vaikea näköistä se on ollut. Matalia heittoja, ajoituksista on paljon puhuttu. Ja yksi yritys on miehellä vielä siis jäljellä. Viimeisen varaan jää myös Ruuskasen mitalin metsästys näissä maailmanmestaruuskisoissa. Viime vuonna Lontoossa tuli mitalinsa ja noi se bronssinen. Ja varmasti kun menestyksen makuun arvokisoissa on päässyt, ei siitä halua irti päästä. Ei tietenkään, eikä siitä halua päästä irti myöskään. Mites vaan peseli? Tsekki heittäjä, joka tulee päättämään viidennen heittokierroksen. 87-17 ensimmäisellä. Sen jälkeen alle 80 toisella kierroksella. 81-21 kolmannella. Neljännellä 83-80. Siellä on koko Tsekin valmennusryhmä mukana kannustamassa tätä miestä. Mutta vasen polvi on vihoitellut, että on sitä kolmen takana ollut. Ja nyt viides heittokierros. Siitä Vitesla Veseli matkaan ja keihäs lähtee jälleen Sputnikin tavoin sinne ilmaan. Vähän perällä ahaa alkuvaiheessa, eikä parasta mittaa tähän missään tapauksessa tule ja Veseli astuu tämän yli. Menee lähestulkoon katsomaan sinne keihän putoamispaikalle, että mikäs myyrä se sieltä pomppasi. Joka tapauksessa johtaa kilpailuun, kun viimeinen heittokierros on jäljellä. Taisi muuten Veselikin siirtyä kilpailun kuluessa tuohon samaan keihäseen, jota Pitkämäki ja Tarabinet käyttävät. Yksi kierros on jäljellä ja se huipentaa tämän keihäskilpailun, jossa vielä on mahdollista monenlaiset asiat ja Antti Ruskasenkin nousua odotellaan, kun kaikki 8 parasta ovat vielä vuorossa ennen kuin tulokset julistetaan. Ja se Terollekin kova paikka on tämä. Mitali on tulossa, se on aivan päivänselvä juttu, 87-07. Tuloksella hän on edelleen siis hopeassa kiinni, mutta kun se mestaruuskin, se olisi vain 10 sentin päässä. Ja nyt Harpaatti laittaa tällä ristiin ja toivoo, että Pitkämäki se vasen pystyy tekemään.
Antti Ruuskanen heittovuoroon. Nyt kaikki peliin. Pielaveden Sampo, Ylä-Savo jännittää ja Ruuskanen lataa keihään kovassa hyvässä vauhdissa ja tulee kyllä 81 metriin, mutta ei se nyt häntä mitaleille nosta, ei sinne Jiekon lukemiin. Ihalainen, Parviainen ja koko suomalaisvaltuuskunta harmittelee Ruuskasen puolesta. Hän on ollut kaksissa edellisissä isoissa arvokisoissa Suomen paras keihäsmies, oli sitä Ekussa ja otti pronssin Lontoossa, mutta nyt Pitkämäki jää suomalaisen keihästrion parhaaksi näissä kisoissa. Ruuskasata viimeisellä kisan paras, mutta ei nosta häntä riittävän korkealle. Kuudenneksi kuitenkin pomppaa siinä Torkitsenin ja El Sayedin yläpuolelle tällä hetkellä. Ehdoton pettymys sekä Antille tietysti itselle että suomalaisille. Suomalaisten odotukselle me kaikki tiedetään, minkälainen potki näissä Antti heitossa parhaimmilla on, mutta tänään ei ollut tekniikka kyllä kovalla, että kaikki heitot oli matalia, siitä ei me päästä minkään. Ja sitten Al Sayed, joka on kahdeksantena, eli viimeisenä näistä miehistä, jotka selvittivät tiensä kolmelle viimeiselle kierrokselle. Ja pitää myös tuo paikkansa tämän heiton jälkeen. Silti iho Abdelrahman Al Sayed osoittaa sitä, että sitä Mikon mainitsemaa laajuutta kyllä keihäsperheessä riittää. Egyptiläinen on loppukilpailun kahdeksas tuloksella 80-94. Ja Ruuskanen vähintään kuudes, koska nyt eivät voi kukaan ketkään enää häntä uhkakuvaa. Sama hengenveto tietysti aina täytyy todeta se, että kun on MM-kisoissa kuudes, eihän se nyt huonon saavutuksena ole, mutta mistään muusta yleisurheilulajista Suomessa ei voi todeta, että se olisi pettymys kuin keihäheitosta. Ja sitähän se ehdottomasti Ruuskasenkin kohdalla on. Oliko niin, että Ruuskanen kuudes kerran? Jäätiin 5000 metrin palkinnot ja Meseret Tefarien johdolla kuunneltiin myös Etiopian kansallishymniä. Kyllähän täällä keihään lisäksi tänään riittää vielä toinenkin kohokohta. Kaksi upeaa yleisurheilulajia hakee huipennustaan, toinen kentällä ja toinen juoksuvana. Kun tulee vuoro, niin otetaan sen verran Kenia-ennätys kyllä, mutta Afrika-ennätyshän se ei missään nimessä ole. Marius Korpettia pitää muistaa yli 88 mies. Totta kai, mutta Kenian ennätys. Ja nyt Julius Jiekon keihäs taivaalle. Vieläkö on paukkuja jäljellä? No 81 metriin edelleen. Ja Marius Korpetin Etelä-Afrikan ennätys tietysti muistetaan se jopa aikanaan. Maailman mestari. Piireissäkin. Oliko se 97 vai milloin? Ja nyt Julius Jiekko on edelleen mitalista kiinni Deserin ja pitkällä takana Tarabinen voi viedä häneltä sen mitalin vielä. Tietysti myös Aura Menkka, kaksi sellaista on heittämättä, jotka ovat hänen takana. Nyt se sitten huipentuu miesten keihäsfinaali. Siellä on jäljellä vielä Aura Menkko, Tarabin, Pitkämäki, Veselin. Raman Avramenko kilpailussa viitospaikalla. Ukrainan ihme. Edellisellä kierroksella mies on heittänyt toistaiseksi parhaan kaarensa tänään 82-05. Tietyllä tavalla tässä Avramenkossakin piilee kyllä potentiaalia, että pystyy vielä tässä sellaisen jeevomaisen yllätyksen muovaamaan, jos kaikki menee nappiin. Latautuu kyllä todella tiukasti näihin heittoihinsa, haluaa yleisön mukaan. Sitä kautta saa sen virran ja latauksen kehoon, minkä tarvitsee ja ennen kaikkea mieleen. Siinä näkyy sarja 3-80 metrin heittoa nähty tänään mieheltä. EF8, Barcelonan Euroopan mestaruuskisoista 3 vuoden takaa.
karsinta tuloksena Lontoossa ja Pekingissä, ja nyt finaalissa on kiinni viitospaikassa, mutta halajaa mitaleille. Se vaatisi kuitenkin yli 85 metrin heiton. Lieko kiinni Trossissa 85-40 tuloksella, siitä Abramenko liikkeelle. Keihäsfinaali on huipentumassa ja siitä Abramenko näin. Yritys on valtava ja keihään perä väpättää siellä mitali ja hän palaa 80 metriä. Se on varma, että mitali tulee kyllä Suomeen. Mitali pärjöpiä auki. Tero Pitkämäki tiukasti kiinni hopeassa tässä vaiheessa ja vain Tarvin pystyy muuttamaan sitten tuo pärin vielä toisen väriseksi ja toisenlaiseksi. Voi Pitkämäki muuttaa myös sen pärin toisenlaiseksi heittämällä onkin vesa. Kyllä, ja sitä me totisesti täällä toivomme. 80-80 ja Abramenko on hyvä sarja saada myös päälle 80 metrin päätöksen. Ja se kenialaismitali on nyt kiinni sitten tämän miehen suorituksesta. Dmitri Tarabin lähti maailmantilassa ykkösenä tämän MM-kullan jahtiin. Ja on joka toisellaan heittänyt huonosti ja astunut yli joka toisella. Parillisella kierroksella on tullut tulosta ja viimeinen lataus Kenia vastaan Venäjä. Toisaalta Venäjä vastaan Suomi. Vauhtia on, mittaa on, mutta tuleeko riittävän pitkälle? Ei, se ei riitä. Pitkämäinen, se riittää mitaliin, mutta se ei riitä. Pitkämäinen Suomen mitalin väri kirkastuu hopeaksi, mutta se Jegon jättipaukku, se bronssimitali jää sittenkin tästä kilpailusta toteutumatta. Jegon heitto joka tapauksessa on jättipaukku, mutta mitalia sillä ei tule. Tarabin kestää paineet viimeiseen suoritukseen asti ja ottaa mitalit. Kärki kolmikko on nyt se, jota etukäteen ehkä vahviten tämän kilpailun kärkeen veikattiin. Tietysti sinne toivottiin myöskin Antti Ruskasta ilman muuta. Ja Tarabin pystyy viimeisellään nyt bronssimitalin sieltä kaivamaan. Opeaa vähintään Suomeen ja Tarabinille bronssi ja Diego on 4, Abramenko 5 ja Ruskanen 6. Kova tasoinen on keihäskilpailu ehdottomasti. Sitten se on huipentumassa miesten keihään loppukilpailu. Hopea on tulossa 87-07 tuloksella Tero Pitkämäinen väki kiinni hopeassa. Ja nyt on varmasti koko Suomi seisallaan. Nimittäin tähän se ratkeaa. Onko se mitä?